No hei ja tervetuloa mun kanavalle. Eli minä olen Molly Spideryard ja tuttavammin kutsutaan nimellä Pallis. Ja tää mun lempinimi tulee meidän klubin toisen Ovnerin Shilon toimesta. Ja, eli siis mun Discord-nimi oli joskus vuonna nakkia muusi lentokala ja silloin ei sitten saanut sitä mitenkään päähänsä, että se olisi lentokala, niin sitten lähti jostain tää pallokalajuttu ja se onkin nyt sitten jäänyt päälle tähän. Ja paremmin sitä nimeä tottelen, kun että jos joku vaikka huutelee Mollia, niin en välttämättä kyllä tunnista sitä nimeä. Ja tosiaan olen aikuispelaaja tällä hetkellä 23-vuotias, syntynyt vuonna 2000 ja muistaakseni Sössössä on ollut ihan niin kuin alusta asti. Hyvin siis alkuajoilta, että sen verran muistan. Varmaan ilmeisesti näkee jostain, koska Star Stable on luotu, koska oma käyttäjä on luotu, mutta mulla ei ole mitään hajoa mistä. Ja kuten mä jo vähän spoilasinkin, niin mulla ja mun in real life kaverilla on siis yhteinen klubi. Ja pidämme sitä siellä. Meillä on yleensä katrillia, estetunteja, vaelluksia, koulutunteja ja RRP-tunnit on nyt meille tullut ihan uutena, joka on oikeasti ollut tosi kiva, että ollaan niitä nyt alettu tekemään. Ja itsekin siis aina välillä vetelen RRPtä, vaikka se nyt on oikeastaan vähän jäänyt. En tiedä minkä takia, mutta siis tosiaan haluaisin jatkaa sitä ehdottomasti, että se on kyllä ollut ihan superkivaa. Mitä mä yleensä teen Sössössä? Mä siis sanon todellakin Star Stablea Sössöksi. Se on nyt jäänyt jostain syystä mulla päähän. Se on hauska. Mutta yleensä siis kouluttelen ja mua näkee aika usein jampeissa, varsinkin aamuisin. Mä oon aikamoinen aamupelaaja. Ja sitten yleensä viikkoisin noin illalla on yleensä sitten onlineissa, koska klubitapahtumat ja välillä saatan olla kyllä keskellä päivääkin, mutta vähän harvemmin. Ja mitä mä haluaisin täällä alkaa näitä videoita nyt tekemään, mikä on mulle ihan nyt uusi innostus ja voidaan sanoa suoraan, että vaikka aivopieru, niin oon miettinyt semmoisia, että haluan esitellä just esimerkiksi mun hevoset, koska mulla on kyllä hevosia aika reippaasti ja mä keksin aina lempinimet näille ihan siis jokaiselle, että tässäkin mulla nyt on tää Sandstorm alla ja hänen lempinimi on Darude. Ilmiselvästi. Missä tuolla? Ja haluan kyllä jotain shoppailuvideoitakin tehdä ja itse asiassa tämmönen on suunnitteilla aika piankin itse asiassa juuri Shilon kanssa. Tosiaan tässä on aika pitkälti mun ideat tällä hetkellä, mutta niin ja siis se unohtui vielä sanoa, että haluan jossain kohtaa varmaan tehdä jonkun mun lempiasut esittelyasian. Ihan varmaan niin kuin hevosen varusteista ihan sitten hahmon varusteisiin. Apua, ei sitä tarvinnut hypätä. Tää menee nyt ihan hirveäksi vääräksi tää mun. Noniin, hienosti. Ei ollut mitään käsikirjoitusta tässä, että ihan ajattelin vain iskeä mikin päälle ja rekordin päälle ja puhua mitä tuleekaan mieleen ja tämmöistä soopaa tällä kertaa. Mutta toivon, että
tykkäsitte ja ehkä kiinnostuitte mun kanavasta. Katsotaan, mitä tästä tulee, että onko tämä vaan ohimenevä aivopieru vai mitä täällä tapahtuu, mutta ainakin yritetään. Mutta mulla ei nyt muuta tällä kertaa. No niin, heippa!